No niin, hyvää viikonlopun alkua tästä. Ja täällä sataa vettä vain täällä ulkona. Eli sateista viikonlopun alkua tästä kaikille. Ja täällä se vain sataa vettä. Ja meillä oli hilpeä meininki. Ei mennyt ihan kaikki tää. Toi purkutilainen kekkulivesi ei mennyt kokonaan ihan tyhjäksi. Ja tämmöstä ajasta meillä meni olutta. Olutta meni ja nyt me otetaan tässä kahvit naamariin ja tällaista. Ja tätäkin meni jonkun verran tätä. Ja minkälainen olo? Ihan hyvä. Väsyttää. Joo, otetaan tästä sitten ja sit me tehtiin tohon. Suorastiimille tehtiin tohonkin juomaa ja eiku tosta noin vaan tommonen, eiku tolla lähdetään. Noin ja tosta se lähtee, niin ei muuta kuin luukut kiinni ja näihin kuvia tunnelmia. Joo, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä.